No niin, aika lähtee Mersulla varusteluun. Tulee jotain kivaa tähän autoon, mutta en paljasta vielä. Matkaa on kyllä tonne paikkaan, missä tää homma tehdään, mutta seuratkaapa mihin matka vie. Ja tätä on odottanut kyllä monta viikkoa, että tää juttu saadaan laitettu autoon. Tää kyllä parantaa autoa monella tavalla. Sehän nähdään, mitä kaikkea tähän tulee. Saavuin Porvoosta tänne Jyväskylän ABC:lle ja matka on siis edennyt tänne asti. Ja vielä on kyllä ajettavaa. Nyt on kohta puolen yön aikaa ja aamuksi olisi tarkoitus olla sitten siellä paikassa, missä sitten aletaan vähän asentelemaan kivoja juttuja autoon. Niin on kyllä makea fiilis sitten, mitä laitetaan sitten tähän kaikkea, niin nyt tosiaan näyttää tältä auto tällä hetkellä. Tosi ketterästi kulki tänne ja aika semmonen kevyt, mukava ohjaus kyllä tässä vehkeessä. No niin, arvon seuraajat, se on hyvää yötä täällä lähellä Viitasaarea. Käyn nukkumaan ja sitten antaa pikaset unet ja sitten taas matka jatkuu kohti sitten varustelua. Ja varustelu paljastaa tässä vaiheessa löytyy Nivalasta. Nyt autossa. Hyvää huomenta vaan täällä Pihtiputaalla ja siellä Mersu komeilee, vähän vettä sataa, eli auto likaantuu. Perinteinen Suomen kesä. Käyn tuolla vähän aamupalalla ja sitten jatkuu matka kohti sitten Nivalaa. Jännä päivä tulossa. Katsotaan kaikkea, mitä tapahtuu. Siellä varmaan jo odotellaan. Ja Nivala on enää 23 kilsaa ja paikka, mihin on menossa, niin on RST Steel. Siellä odottelen, että laittais vähän lisää valoa ja pikkasen rautaa. Ja on kuullut tästä paikasta kaikkea hyvää. Ja nyt innolla odotan, että miltä siellä näyttää. Nivalassa tämmöstä teollisuuskylää ajelleen. Katsotaan, jos täältä RST Steel löytyy. Eiköhän se navi meidät perille vie. Jaha, täällähän olisi RST Steel. Olisikohan se tää paikka? Pitääpä käydä tsikkaamassa. Täällä lukee RST Steel. Myynti, asiakaspalvelu. Täälläkö se päällikkö on? Hyvää päivää! Morjesta, morjesta. Mites menee? Hyvin. Kiva nähdä. Odotellut sua aamusta asti. Ai jaa. No tänne oli vähän matkaa. Joo, kyllä. Siellä on tää matkailuauto sisälle ja katsotaan, mitä täältä sitten löytyy täältä hallista siihen laitettavaa. Sieltä se lähtee tyylikkäänä. Vähän likaantumatka, mutta ei häkkää. R-Steelin halliin. Sitten nähdään joskus millaisena palaa sieltä takaisin sitten. Sieltähän se päällikkö pisti auto isoon halliin. Joo, nyt mahtuu. Todella hyvin.
veet tuollaisella liimamassalla kiinni, että... Tähänkö tekis putken, niin suosittelen. Ois sairaan hieno. Tässä on paremmas valo. Ja hirveellä puntilla veet. Mitä muuta teet? Siinä tulee vielä tuohon lampuun kiinni. Niin tälle lausta. Jäppistä sitä. Mm. Eikö se meni sillä? Painotko sen sillä pohjalla? Ai ai, kyllä tulee timantti. Mukavasti haasteita. Niitä on vähän joo, mutta eikä tästä jotakin siihen keksi. Katsotaan mitä kaikkea. Keksitään tonne katolle valaista. Rasteen stiilillä ja asennus tuolla taustalla käynnissä. Katsotaan mitä päivän aikana tulee siihen. Jännityksellä odottaen. Tosi hyvä palvelu ainakin täällä. Asentajat on iloisia ja homma toimii hyvällä fiiliksellä. Ihan ekana vähän noita kattovaloja tuolla irrotellaan ja katsotaan mitä tilalle sitten laitetaan siihen. Eiköhän pohjoisen tiet valaistu aika hyvin näillä seteillä, mitä tullaan laittamaan. Siellä jo vähän sovitellaan alarautaakin, millainen siitä tulee. Hyvältähän se näyttää. Tuleeko tästä hieno matkailuauto? Mikäs sun nimi on? Lepola. Noni, toivotaan, että tästä tulee tämmönen musta helmi tonne tien päälle. On se nätti maski. On viimeiset päät. Kerro vaan. Merkki vaihtaa tuosta tähän, niin pysyy auto ohjaimessa. Tulehan siinä kolmen lisävalua komiaa eteen, että se haittaa. Joo, ne on kyllä nätit. Täältä sovitellaan ylävaloa. Onko Lassi kiiruilla? Katsotaan miltä valo näyttää. No niin, laitettiin maski kiinni ja makeestihan se istuu siihen. Ai että, kyllä ulkonäkö paranee saman tien. Iskettiin kiinni. Thank you.
painetaan valoa kasaan. Tulee tommonen nappi sit sinne sisälle, mistä voi kytkeä tota päälle sitten näitä herkkuja. Sieltä vähän Mersun koetaulua irrotettiin ja löydettiin tuolta sitten toi lisävalon kytki. Asennellaan vähän lisää siihen sitten uusien valojen kytkimiä. Siellä on vähän johtoa, mitä laitetaan lamppuihin. Käynnistyykö ylävalo? Mersun sulakkeita siellä. Asennus etenee, eli tuolla on nyt laitettu noin sentinelit kiinni, 3 kappaletta tonne vierekkäin. Sisällä on laitettu vähän johtoja ja seuraavaksi varmaan tuohon nosturille sit laitetaan autoa RST-stiilillä Nivalassa, loistavassa asennuspalvelussa. Ja illallahan pääsee jo testaamaan, miltä valot näyttää. Pistetään musta timantti nosturiin. Niin, kyllä valot vimosen päälle täällä laitettuna. On se Mersu ihan erinäköinen nyt. Sinne tuli rautoja ja valoja ja tuuliohjainta ja vaihdettiin toi kattovalo ja kaikkea mahtavaa. Astin lautaa tuli tonne, kyllä on vimosen päälle nousta nyt tää auton kyytiin. Joo, moro, minä olen Hannu Leivo. Ollut varusteluhommissa täällä noin 2 vuotta. Ja mä oon tuota Lepola Atte, mä oon reilu 3 vuotta tässä ollut samoissa hommissa varustelemassa ja asentelemassa näitä kaiken näköisiä autoja. No niin, siihen me laitettiin etuhelman putki ja sitten maski valluteline 3 laaserin sentinel valolla. Ja niissä näkyy leirit oleva
putkissa, että näkee huomiota herättää. Ja katolle vaihdettiin laaserin Linear 42 Elite niiden alkuperäisten lampujen tilalle. Sieltä varmasti näkee hyvin nyt. Samalla vaihdettiin myös maski ja laitettiin sitten tuuliohjaan konepeltiin vähän ulkonäköä tuomaan siihen. Niin on viksun näköinen kokonaisuus. Kylkiputket tai tämmöiset askelmat Astin pellillä laitettiin myös siihen, että on helpompi astua autoon ja autossa pois. Ja työvalot, laaserin, totta kai. Laitettiin pakilla toimiin tänne laaserin 25 työvalot. Siinä hienosti näyttää, että pannaanko vähän pakkia päälle. Niin ja lisävalot on päällä, kuten nyt sitten pitäisi näkyä ajella pimeässä. No nehän on katkaisijoilla kaikki täältä erikseen ja parkit saa myös katkaisella pois. Siinä kuultiin varustelijoiden mietteitä autosta. Tosi makea on ja on tyytyväinen lopputulokseen. Tää kaikki asennus hoitu täällä yhdessä päivässä kätevästi. Sai vaan ihastella, kun ammattilaiset hoiti valot kiinni. Ja nyt kyllä varmasti palvelee mahtavasti tuolla arktisissa oloissa sitten kanssa. Voi jo fiilistellä, kuinka talvella noi valot näyttää todella pitkälle ja on tosi mukava sitten ajella. Ja kyllähän se auton ulkonäkö kanssa paranee saman tien noitten valojen ansiosta. Tykkään! Suosittelen lämpimästi, jos tarvit jotain sun matkailuautoa, kysy RST Steeliltä. Lopputulos on erittäin makea ja on todella tyytyväinen RST Steeli. Te olette ihan huikeita. Nämä valot palveli koko ajomatkan todella hienosti ja valaisi koko tien upeasti. Näillä mä uskon, että pärjää kyllä niin hyvin tuolla Lapin arktisissa oloissa. Tosi hieno, kun nuo putketkin on valaistu tossa ja sitten kolme tuommoista hienoa Sentinellia tuossa eessä. Ja näissä on kaikissa parkkivalot, paitsi katolla ei ole parkkivaloja, mutta siellä ei tarvikkaa. Siellä sitten paneeli käynnistyy aina, kun pitkät valot syttyy päälle. Kyllä ne pojat teki hienoa työtä. On tosi tyytyväinen ja ulkonäkö muuttuu ja toi maski on nyt tosi hieno, kun tuolla on toi GTR-maski sitten Mersun vautsi. Musta mörkö, eli kun musta timantti on kyllä tän nimi. Valaisuteho on kyllä melkoinen tästä, kun käynnistää valot, niin näkee kyllä todella kauas tonne koko tien päätyy. On tää mahtava kyllä. On se huikee ero. Sitten jos ois vaan noi Mersun omat pitkät, niin se näyttäis tältä. Sitten kun lisää noin 3 sentinelliä, niin se on noin. Ja kattovalo sinne päälle, niin kyllä pärjää hyvin. Siellä nähdään, kun kattovalo on kans päällä. Se on kyllä hieno. Ja tässä nähdään koko valoteho komeudessaan. Se on kyllä todella mahtava teho. Valaisee pitkälle. Tosi jees. Kiitos Laser Lights ja RST Steeli, te olette ihan parhaita. Viekää ihmeessä teidänkin autot sinne asennukseen, sieltä tulee kyllä niin makeeta. Tuolla on myös kiltainen valo tuolla sivussa raudassa, on kyllä hieno.